Morjes. Tuli käytyä kaupassa ja tuli ostettua paimenpoikajuustoa, sulatejuustoa. Sitten tuli ostettua semmonen nöyhtöpossu Texas XX Large valmishommeli testiin. Sitten tuli ostettua yksi semmoinen pieni paketti American Bacon. Sitten tuli ostettua naudan jauhelia. Taas olla se rasvaa -10%. Joo. Sitten tänään taas vähän haistellaan. Ja sitten tänään taitaa olla ehkä tätä musiikkia kuunnellessa. Ja mysteerimeininkiä. Näitä muutama on tämän päivän suunnitelma. Mutta niin, tässä on nyt vähän myöhään nukkunut kyllä, mutta en mä nyt ole herännyt. Aika myöhään kumminkin heräsin tietysti, että tämmöiset kuulumiset näin väliin ja hyvää lauantaita kaikille. Ja tosta noin pitäis nyt keksiä sitten jotain pientä tekemistä ja otetaan nyt tästä tämmönen pieni herppy. Niin tää tosiaan on Stetson-merkkiä. Tuolla lukee Stetson. Stetson. En tiedä miksi pidän lakkia päällä, mutta minun mielestäni tämä on mukava hattu. Muun muassa näyttelijä Robert De Niro käyttää aika usein tällaista. Olen huomannut. Ja niin. Tuohon pitäisi vähän keksiä jotain. Toi kohta on niinku pysynyt tämmöisenä. Se oli ennen tosi paha, mutta akne, se on suurennuslasilla vai ihme, jollain mikroskoopilla, kun se, vai mikä ihme laite olikaan. Katso silloin se ihotautilääkäri, että akne, se on. Ja mullahan oli 10-11 vuotta sitten paha akne. Mutta selästäkin. Se on mällittänyt paljon ja tosta, mutta toi pitäisi nyt saada sillä hellävaraisesti pois. Ja tämmöstä huomenna ei se jaada yhtään. Ei edes testi vieressä, mutta mä testaan huomenna. Kariniemen kanapojan liekkisiivet. Ja tota noin.
hamikeitskastike. Ja, tai sitten se siipiveikkojen medium. Se on todella hyvän makusta. Sitten noita siipikastikkeita on tullut monenlaisia uusiakin. Olen huomannut. Ja niin. Ei tässä. Idea tulee, kun kerkeä ja todennäköisesti ruokatestiä nyt. Voisi kyllä vähän tehdä vaihtelun vuoksi jotain muutakin testiä, mihin ei liity ruoka välttämättä. Tämä en tykkään ruoanlaitosta ja se on mukavaa. Mutta näihin kuviin, näihin lauantaimaisiin ilta-yötunneihin. Täältä jonnekin. Moro.